Terve terve kaikille, meikäläinen on Raitser ja... I has coffee. Erittäin mahtavaa. Jep, vähän venähti tänään työpäivän, pääsin tossa... puoli tuntia sitten himaa tai jotain sinne päin, vähän alle ehkä puoli tuntia sitten. Sain keittyä kahvin ja sain pistyä setupin kuntoon ja sitten tehdä V-logiin. Mä eilen ehkä vähän pelasin liikaa Natural Selectionia ja jäin vähän... toinen video tekemättä, niin mä ajattelin, että no hyvetään sillä, että pidetään tämmönen pieni kahvituokio teidän katsojien kanssa. Koska kahvi on hyvää ja videot on kivoja ja videolle puhuminen on hauskaa. Myös huomasin, että on tälleen, että tuolla on miljoonia kertoja enemmän tilaa ylhäällä, kun sit meikäläinen on täällä alhaalla. Mun pää pitäisi olla niin kuin jossain tossa, mutta ei voi mitään. Niin, mistä me tässä puhutaan? Ei oikeastaan mistään järkevästä, eli ihan vaan semmonen... taas näitä mun perushöpinä V-logeja, missä mä vaan selitän jotain ihan turhaa, missä ei ole mitään järkeä. Niin kuin tässä ensimmäisessä minuutissa, missä mä oon vaan juonut kahvia. Mutta käytännössä vähän ajattelin silleen, että vois vaan puhua jostain typeristä asioista, niin kuin typeristä asioista, kuten Assembly. No ei Assembly ollut typerä, mutta siis silleen, että mitkä oli fiilikset ja näin. Ja voi jumalista, Joshi pysynyt pystyssä, hyvä mies. Mene sinne nojaamaan, hyvä. Noniin. Assemblystä alkuunsa, eli tapahtumana erittäin hauska, niin kuin varmaan näittekin niiden videoiden perusteella, ainakin mä uskon, että se välittyy jotenkin teille se, että kuinka hauskaa siellä oli, ja toivottavasti sieltä se innosti ihmisiä käymään, ainakin kommenteissa sanottiin tosi paljon, että ihmiset haluaa lähteä käymään siellä sitten ensi vuonna, mitä mä toivon hyvin hyvin paljon, koska se on semmonen... tapahtuma, mikä mä uskon, että jokaisen pelaajan täytyy ainakin kerran kokea. Se on tosi hauskaa, se ei ole pelkkää pelaamista todellakaan. Itse oikeasti pelain siellä ehkä yhteensä 10 tuntia, jos sitäkään sen viikonlopun aikana. Mä oikeastaan tein videoprokkiksi ja kattelin niitä kisoja, mitä siellä oli ja vaikka mitä muuta kiertelyä. Ja se tekee siitä tapahtumasta tosi hauskan, koska se oheistoiminta siellä on erittäin erittäin vahvassa asemassa ja se tuo sille tapahtumalle paljon sisältöä, eli se ei ole ihan pelkästään lanit, vaikka sitä siellä monet ihmiset tekevätkin ainoastaan. Ja Leinonen käski koko ajan, kun mun pelata videopelejä. Mutta joka tapauksessa. Ja siitä sitten päästään hienosti eteenpäin Assemblystä ja Assembly-videoista siihen, että... mä huomasin, että ainakin katsojalukujen ja kommenttien tykkäysten mukaan te erittäin paljon tykkäsitte siitä coveragesta, mitä mä siellä tein. Ja sen takia haluankin kysästä teiltä arvoisat katsojat, että kiinnostaisiko teitä nähdä semmoista vastaavanlaista juttua myös muista mahdollisesti tapahtumista tai muista asioista. Eli semmoista asiapitoista videota, eikä tämmöistä tyhmää, missä mä vaan puhun ja pelaan, vaan semmoista oikeasti järkevää, missä on joku idea, kuten se, että mä haastattelen jotain firmoja tai sitten esittelen jotain tapahtumaa tai jotain tämmöistä vastaavaa. Ja mä haluaisin tosi paljon tehdä semmoista, koska se on semmoinen, mistä mä tykkään. Pääsen puhumaan ihmisillä, pääsen oppimaan uusia asioita, mikä on aina tosi hauskaa. Ja sitten tietenkin kaikkea muuta vastaa, mitä siihen tulee mukana. Vielä jos siihen saisi sen, että te viihtyisitte ja teitä kiinnostaisi, niin se olisi vielä sitten oikein iso plussa siihen. Oikein ihanasti kirsikka kakun päälle tai jotain muuta vastaavaa. Mutta tämmönen olisi yksi kysymys teille, mitä mä tykkäisin tehdä. Ehkä toivottavasti te tykkäisitte katella. Ja näin. Ja ehkä mahdollisesti, muista kuka, olisiko yksi frendi kyselle, että mennäänkö lantrekeille, niin siellä ainakin olisi mahdollisuus tehdä tämän tyylistä juttua. Itse toi on kyllä häiritsevän näköinen, kun mä oon noin. Ehkä mä vähän fiksaan sitä tuolla mun editointiskillzoreilla. En mä tiedä. Mut kumminkin. Niin mä uskon, että... siitä tulisi tosi hyvä setti ja siitä saisi tuommoista samanlaista kuin Ashyltä, eli Lantrekit on Tamperestilla, eli Tampereella, mä en tiedä mitä mä selitän, Tampereella tapahtuma, lanitapahtuma, eli verkkopelitapahtuma. Ja siellä on, se on yleensä ollut aika iso ja yksi plussa, mikä siitä, ja yksi semmoinen pienehkö erikoisuus ehkä on, että yleensä on tosi vahvasti keskittynyt konsolipuoleen, konsoliturnauksia ja muuta vastaavaa, mikä on yleensä ollut vähän pienemmällä siellä sitten muissa laneissa, niin se on ollut vähän semmoinen Suomen
isoin tämmöinen konsolilanittuma siinä mielessä, että siellä on ihan konsoleille vissiin omia paikkoja, jos mä en väärin muista, ja se on tosi paljon konsoliturnauksia ja muuta vastaavaa. Mä en tiedä, kuulostaako mun ääni jotenkin oudolta, se kuulostaa mun omissa korvissani jotenkin särisevältä ja semmoiselta narisevalta, en mä tiedä. Mut kumminkin, niin tämmöstä mä haluaisin meinaan tehdä jatkossa, niin kuin mainitsin jo, tämmöstä. Ei nyt journalistista, koska siitä saa ehkä vähän väärän käsityksen, koska siis periaatteessa se on journalistista työtä, on tuo, että haastattelee ihmisiä, mutta mä en tykkää sanoa sillä tavalla, koska yleensä jos on journalisti, osaa myös kirjoittaa, mä en osaa äidinkieltä yhtään, no ei vaan, mä en ole mikään maan paras kirjoittaja henkilö, niin tämmöisellä videon välityksellä tuommoista journalistista työtä, informaatiovideoita, mitkä on tehty ehkä mahdollisesti semmoisella viihdyttävällä tavalla, niin kuin nuo mun assyvideot. Ja semmoista aiheesta tietenkin, mikä teitä kiinnostaa, en mä nyt mene mitään kukkakauppeita haastattelee, vaan siis peliaiheesta, pelialaan liittyvää videota ja näin. Mutta ollaanko me jo 8 minuutissa, 6 minuutissa? Mä jo pelästyin. Mut joka tapauksessa, tässä on meikäläisen ideoita ja ajatuksia. Taas kerran tämmönen rassun ajatusmaailma video, missä mä vaan höpisen jostain puol random puol turhista asioista, mikä mun mielessä pyörii. Koska en mä tiedä, mä uskon, että tämmöiset videot, vaikka tää vähän vaikuttaa tälle idealta erittäin tyhmältä, niin ehkä teitä kiinnostaa tämmöisetkin, missä mä vaan kerron, että mitä mä oon miettinyt, mitä mä haluaisin tehdä. Ja sit myös tietenkin kysyn teidän mielipiteitä. Ja vaan mä uskon, että se on tosi iso osa tätä YouTubessa tapahtuvaa mediaa ehkä. Että te ootte mukana siinä luomistyössä aika paljonkin, kaiken näköisissä eri jutuissa, koska mun mielestä se on hieno tapa. Tätä ei tapahdu missään muussa mediassa oikeastaan sen kummemmin. Ei ainakaan näin vahvasti, mitä se pystyy olla YouTubessa. Niin mun mielestä tämä on hyvä tapa ja mä tykkään tehdä näin. Ja mua kiinnostaa teidän mielipiteet aina kaikesta. Tai nyt ihan kaikesta, mutta aika monesta asiasta. Joka tapauksessa. Mutta tosiaan, nämä videot on yksi tapa pitää yhteyttä teihin. Ihan tämmöiset yksinkertaiset V-logivideot. Mutta toinen tapa on sitten tietenkin tämmöisenä häpeilemättönä mainoksena sitten mun Twitter- ja Facebook-sivut, joka Facebookissa varsinkin mä kyselen aika paljon teidän mielipiteitä asioista. Esimerkiksi justiinsa kyselin mielipiteitä, että mikä sen Raitzer-kanavan nimistiimissä voisi olla, ja sieltä on tullut mitä 150 kommenttia tätä vastaavaa. Niin suosittelen siellä menemään facebook.com/Raitzer, ja Twitterissä myös twitter.com/Raitzer. Twitteri on vähän erilainen työkalu, siellä mä enemmänkin kerron sen hetkisiä fiiliksiä. Ehkä jotain, aika paljon nyt on alkanut laittaa jotain peliuutisia, tämmöisiä, mitkä mä oon bongannut ja mitä mieltä mä niistä oon. Et Facebook on enemmänkin semmoinen tapa olla teihin kunnolla yhteydessä, ja Twitter on semmoinen, että jos teitä kiinnostaa, mitä mulle tapahtuu, niin siellä voitte seurata. Ja tietenkin mä myös Twitterissä vastaan kaikkiin yksityisviesteihin, tai jos laitatte, tägäätte mut viestiin, niin mä mitä luultammin reagoin siihen, koska mä katselen aika aktiivisesti niitä tägäyksiä meikäläisestä. Mutta joo, eipä siinä mitään. Tää oli mun mielestä kehittävä video, vaikka tuntukin, ettei saa mitään aikaiseksi aluksi. Niin ei siinä mitään, jätkät. Toivottavasti saitte jotain irti mun ajatusmaailmasta taas. Ja nähdään seuraavassa videossa.